7 uutiset. Hyvää iltaa. Venäjän kakkosmies varapääministeri Gennadi Burbulis saapui pari tuntia sitten Suomeen viralliselle vierailulle. Huomenna hän allekirjoittaa 3 Suomen ja Venäjän välistä perussopimusta. Vierailun aikana otetaan esille myös vanhat neuvostovelat, jotka Venäjä on ottanut vastatakseen. Venäjän ja Suomen tuleviin kauppasuhteisiin sopii myös Suomen mahdollinen EU-jäsenyys. Varapääministeri Burbulis lupasi, että vierailun aikana käytävistä neuvotteluista saattaa putkahtaa esiin yllätys. Lähiyhteistyöstä, johon Venäjä taloussuhteissa voimakkaasti panostaa, Burbulis mainitsi erikseen konkreettisina kohteina Murmanskin, Karjalan tasavallan, Pietarin kaupungin ja Leningradin alueen. Suomen mahdollisen EU-jäsenyyden vaikutuksesta kahden välisiin taloussuhteisiin Burbulis totesi näin. Meillä se on normaali ja luonnollinen prosessi. Me olemme samalla tavalla kiinnostuneita kahden välisten suhteiden ja kontaktien kehittämiseen, missä ensisijaisesti realisoidaan kahden välinen intressi sekä Suomen että Venäjän osalta. Ja samalla Venäjä on maksimaalisesti kiinnostunut siitä, että muodostuisi stabiilinen eurooppalainen alue. Ja omalta osaltamme me tulemme pyrkimään ja myötävaikuttamaan liikkumista kohti integraatiota siinä määrin, kunnes olemme siihen valmiit käytännöllisesti. Presidentti Jeltsinin vierailu Suomeen on edelleen ohjelmassa, mutta aikataulu vaatii vielä täsmennystä. Voin sanoa yksiselitteisesti, että Venäjän federaation presidentti Boris Jeltsin ehdottomasti käy virallisella vierailulla Suomeen lähiaikoina, viimeistään maaliskuun alku. Gruusian johto ilmoitti tänään saaneensa lähes koko Länsi-Gruusian hallintaansa. Presidentti Gamzahurdian kannattajat järjestivät silti jälleen mielenosoituksen Tbilisin keskustassa. 5 aseistettua miestä yritti hajottaa mielenosoituksen ammuskelemalla ilmaan. Kukaan ei kuitenkaan tiettävästi loukkaantunut. Kazakstanin presidentti Nursultan Nazarbayev on luvannut maassa vierailevalle Englannin ulkoministerille Douglas Hurdille, että Kazakstan liittyy ydinsulkusopimukseen. Sopimuksella estetään ydinaseiden leviäminen uusille valtioille. Maat sopivat tänään siitä, että diplomaattisuhteet Englannin ja Kazakstanin välillä solmitaan lähitulevaisuudessa. Hurd lupasi lisäksi Englannin tukevan Kazakstanin YK-jäsenyyttä. Israelin oikeistohallitus on menettänyt parlamentin enemmistön, kun 2 pikkupuoluetta sanoi vetäytymänsä hallituksesta. Eronneiden puolueiden tavoitteena on keskeyttää palestiinalaisten ja israelilaisten rauhanneuvottelut. Israelin radion mukaan Israelissa järjestetään ennenaikaiset parlamenttivaalit kesäkuussa. Vaikka etäsopimuksen synnyttäminen yhä vain viipyy ja venyy, niin alppimaat ovat kuitenkin edistyneet omissa sopimuksissaan toivomaansa rataa. Itävalta ja Sveitsi allekirjoittavat EU:n kanssa alppien kauttakulkuliikennesopimuksen, ja varsinkin Sveitsi on onnistunut omissa pyrkimyksissään hyvin. Sveitsiläiset neuvottelevat itselleen sopimuksen, jota pidetään historiallisena menestyksenä. Tässä mies, jota on Sveitsissä juhlittu voiton sankarina. Liikenneministeri Adolf Ogi sai nimittäin Sveitsille läpi sellaisen alppien kauttakulkuliikennesopimuksen, että täällä puhutaan historiallisesta tapahtumasta. Täällä Lötschbergin junatunnelin päässä valmistellaan tulevaisuuden Sveitsiä. Sveitsi sai nimittäin runotuksi läpi kokonaan uudenlaisen kuljetusjärjestelmän, junan ja rekkojen yhdistelmän. Vain 100 yli 40 tonnin rekkaa saa päivässä ajaa alppisolien läpi, loput kuljetetaan junissa. Työmaa on valtava, mutta EU on sitoutunut rahoittamaan raja-asemien rakentamista. Ça va coûter très très cher, le tout va coûter calculé d'après le prix d'aujourd'hui. 15 milliards francs suisses, mais une fois ça sera terminé, ça sera entre 25 à 30 milliards. C'est donc un investissement énorme, mais nous le faisons pour l'Europe.
Ratkaiseva käännös neuvotteluissa tapahtui, kun kekseliä sveitsiläisministeri lennätti EU:n liikenneministerit helikopterilla katsomaan itse omin silmin ahtaita alppisolia. Sveitsi oli jo alun alkaen muista edellä, mutta se uskoo, että myöhemmin myös Itävalta ja Ranskan alppialueet rakentavat saman järjestelmän. C'est ça la nouvelle philosophie de transit, de transport. Et tout le monde devra aller dans cette direction. Ce n'est pas une solution suisse, ça doit être une solution européenne. Ja sitten vielä päivän kotimaan asioita. Keskustalaiset ovat jatkaneet EU-asenteidensa tuuletusta Etelä-Savossa Mikkelissä. Pääministeri Esko Aho edellytti laajaa yksimielisyyttä, kun mahdollinen EU-hakemus jätetään tai jos jäädään sen ulkopuolelle. Tästä syystä olen toiminut niin kuin olen toiminut ja pitänyt täysin välttämättömänä sitä, että ei ole pyritty sen paremmin puolueen johdosta kuin hallituksen johdostakaan tässä kysymyksessä päästämään tai ei ole annettu tilanteen kehittyä jyrkkään vastakkainasetteluun. Ympäristöministeriön aloitteesta jo näille lumille valmistunut uusi maastoliikennelaki sallii kelkkailun vain merkityillä reiteillä. Mutta kun reittejä ei ole vielä ehditty merkitä maastoon, ovat kelkkailijat villiintyneet ajelemaan muun muassa maanteillä, ja se ei ole hyvä. Esimerkiksi täällä Pohjois-Karjalassa maanteille säännänneet moottorikelkkailijat ovat jo aiheuttaneet lukuisia vakavia vaaratilanteita muulle liikenteelle. Poliisin mukaan tiellä kelkkailu on lähes poikkeuksetta kiellettyä. Tiellä voi ajaa ainoastaan silloin, kun on sellaista kuljetustehtävästä kysymys, jota ei maastossa sillä hetkellä voi suorittaa, esimerkiksi sillan tai vaikean maastoisten tai muun vuoksi. Entäpä saako pientareilla ajaa? Pientareilla ajoa koskevat samat säännökset kuin tiellä ajoakin. Pienar on tiealuetta. Maastoliikennelain mukaiset kelkkailureitit pyritään merkitsemään maastoon ensi talveksi. Pisimmällä reittiverkoston luomisessa ollaan Pohjois- ja Etelä-Karjalassa. Reiteillä on voimassa tieliikennelainsäädäntö. Sen mukaan kelkkailijalta vaaditaan T-luokan ajokorttia vähintään 15 vuoden ikää. Kattonopeus rajataan 60 kilometriin tunnissa. Maastoliikennelain valvonta kuuluu poliisille ja rajavartiostolle. Liikeneekö sitten poliisilta aikaa huvikelkkailun valvontaan? Kyllä liikenee. Se on ihan normaalia liikennevalvontatyötä, jota varsinkin liikkuva poliisi tekee varsin paljon. Ja meillä on tarkoitus satsata työaikaa tähän maastoliikenteen valvontaan. Lisää työtä poliisille tuo ehkä jo ensi talvena jääliikennelaki, joka on parhaillaan hallituksen käsittelyssä. Sen nojalla alle 12-vuotiaiden kelkkailu loppuu jäillä kokonaan. Rajoituksia pidetään välttämättöminä, sillä maassamme lasketaan olevan jo lähes 100 000 moottorikelkkaa. Pakkanen kiristyy vielä etelässä ensi yönä, pohjoisessa sen sijaan jo hellittää. Aamulla on Pohjanmaalla ja Pohjois-Suomessa runsasta pilvisyyttä ja Lapissa voi sadella lunta. Etelässä ja idässä vielä paukkupakkanen. Pohjois-Suomessa lauhtuu. Huomenna iltapäivällä pilvistyy myös Etelä-Suomessa. Oulun läänin tienoilla sataa lunta ja pohjoisimmassa Suomessa pilvipeite rakoilee. Iltaan mennessä länsirannikolla lämpötila nousee nollaan, muualla maassa on 1 ja 6 pakkasasteen välillä. Ja muistutus, lauhtuminen tekee kelit liukkaiksi. Ja merellä on kovaa tuulta 14 metriä sekunnissa. Ja kun vähän maltatte odottaa, saatte urheiluutisia ja vähän pidempään kun odotatte, 10 uutisia 10:00. Näkemiin. Toisella oli tyyliä. Toisella valtaa. Yhdessä he pitivät otteessaan alamaailmaa. Doctoron romaaniin gangsterin oppipoika perustuva suurelokuva. Bruce Willis, Dustin Hoffman. Billy Bathgate. Kun tuntuu, että arki ei riitä, kutsu aurinko lähtemään. Upeat kohteet, edut parhaat. Aurinkomatkoista kaiken saan. Varaajopaikkasi maailmalle. Tule aurinkomatkalle. Muuten, eikö tämä Suomen EU-kanta ole käytännössä jo ratkaistu? No ei kai sitä ainakaan virallisesti ole vielä ratkaistu. Siis keskustella ehtii? Kyllä. Ja MTV järjestää suuren EU-illan 20. tammikuuta. Ilta alkaa pääministerin tentillä. Ja sen jälkeen 2 tunnin EU-oikeudenkäynti, jossa kuullaan 8 asiantuntijaa todistajana.
Puolustusasianajajana on Esko Antola ja syyttäjänä Antero Jyränki. Ja yleisö voi osallistua tähän ohjelmaan äänestämällä pikaparlamentissa. Ja hyvää alkuiltaa urheilutoimituksesta. Tulosruudun aluksi siirrymme Kuopioon SM-halliuinteihin. Kisoissa on vietetty todellisia ennätysmurskajaisia, eikä tahti laantunut päätöspäivänäkään. 17-vuotias Jani Sievinen oli ehtinyt jo kohentaa 200 metrin sekauinin maailmanennätystä ja 400 metrin sekauinin Euroopan ennätystä. Tänään Sievinen aloitti 200 metrin perhosuinilla ja kuinkas muuten tulos 1.57.26 oli Suomen ennätys. Mutta parempaa oli jälleen luvassa. 4x100 metrin sekauintiviestissä Sievinen pudotteli avausosuuden selkauinin Euroopan ennätysajassa 53.26 seuransa Nummelan kisajien väreissä. No mulla oli tossa 200 perhosta alla, että se varmaan vähän kyllä verotti tuohon selkauintiin, mutta katsotaan ensi kerran, että voi olla, että tulee, mutta ihan hyvä näinkin. Floridassa tulosvirrettä hakenut Petri Suominen ei onnistunut 200 metrin rintauinnin ennätysjahdissa. Sen sijaan toisella uimarikometalla Antti Kasviola kulki mukavasti. 50 metrin vapaa-uinnissa Kasvio kohesi kahdesti Suomen ennätystä. Loppukilpailusta kirjattiin ennätysnumerot 22-24. 100 metrin vapaa-uinnin mestari Minna Salmela jaksoi myös puolta lyhyemmällä matkalla voittajaksi. Aika 26-45. 50 metrin pyrähdyksessä nähtiin myös toinen Suomen ennätys, kun Anne Lackman viiletti selällään 30-29. Ja juuri saadun tiedon mukaan on Itävallan Andreas Felder voittanut Sveitsissä hypätyn mäkihypyn maailmankapin kilpailun. Ari-Pekka Nikkola oli parhaana suomalaisena 13. Pasi Saapunki antoi huomenna kokoontuvalle olympiakomitean hallitukselle oivan kisanäytön sijoittumalla yhdistetyn maailmankapin osakilpailussa Itävallassa 11. Saapunki hävisi kisan voittajalle yli 4 minuuttia, mutta kolmas sija oli jo vajaan 2 minuutin päässä. Lentopalloilun miesten mitalisarjassa saatiin odotetut voittajat, kun sarjajohtaja Kupsvolley nuji Loimun luvuin 3-0 ja Iskuvolley Tampereelta voitti Etelä-Kuopion Ilveksen numeroin 3-2. Parhaillaan pelataan ottelua PPS Vammala. Ja sitten katsaus naislentopalloiluun. Vaasan Vasama on viime vuosien menestyksekkäin seurajoukkuemme. Palkintokaapissa on jo 5 Suomen mestaruutta ja jälleen seura on vahvasti kiinni mestaruudessa. Tällä kertaa naisvalmentajan oppien avulla. Mari-Liisa Salmen passit, Heli Prepulan ja Päivi Vihman torjunnat sekä Anu Koskilammen, Aija Ollilan ja Kirsi Sepposen iskulyönnit. Siinä reseptiolla Vasaman naisjoukkueen tälläkin kaudella ollut lähes voittamaton. 18 ottelusta vain 1 on päättynyt tappioon. Kaiken lisäksi menestys on tullut vielä ilman ulkomaalaisvahvistusta. Aiemmat Suomen mestaruudet Vasama saavutti yliluutnantti Veikko Mäläskän komennossa. Nyt kultaa haetaan pehmeämmin ottein, sillä peliä johtaa aiemmin itse samassa joukkueessa pelannut Sari Korpi. Sari Korpi, mistä pelaajille löytyy intoa 5 voitetun Suomen mestaruuden jälkeen? No mä luulisin, että uudestaan vaan uusia mestaruuksia ja niin varmaankin pelata hyvässä suomalaisessa joukkueessa. Millä konsteilla Vasaman joukkue voi ylipäätänsä kotimaassa voittaa? No vastustajan täytyy keksiä joku konsti, millä murtaa Vasaman oma peli. Tämänpäiväisessä kärkiottelussa Vasama voitti Korian Ponnen eränumeroin 3-1 ja jatkaa ylivoimaisessa sarjajohdossa kohti mitaliotteluja. Tenniksen kauhukakaranakin mainostettu John McEnroe on noussut Australian avointen suurimmaksi tähdeksi. McEnroe kypsytti Grand Slam-turnauksen 3. kierroksella Boris Beckerin ja tänään oli vuorossa Espanjan Emilio Sanchez. McEnroen voittonumerot liki 5 tuntia 50 asteen helteessä kestäneessä ottelussa olivat 7-5, 7-6, 4-6, 2-6 ja 8-6. McEnroe kohtaa turnauksen puolivälierissä Etelä-Afrikan Wayne Ferreira. Jääpalloilun bändiliigassa pelattiin yllätyksetön kierros. Varkauden pallo nousi maalin voittonsa turvin tasapisteisiin Veiterän kanssa. Vastus otti kauden toisen voittonsa kaatamalla kampparit. Sarjan kärjessä jatkaa Botnia. Pikaluistelussa on Saksan Jens Uwe May kiitänyt 500 metrillä uusiksi ME-luvuiksi ajan 36-43.
Ja seuraavaksi kerromme jääkiekon SM-liigan kierroksen ottelutulokset kahden erän jälkeen. Ne, jotka haluavat seurata ottelujen kehittymistä Hockey Night-lähetyksestä, voivat piipahtaa vaikka jääkaapilla. Kahden erän jälkeen Joensuu johtaa IFK:ta vastaan 3-2, Lukko Ilves on numeroissa 3-1, Tappara S tasatilanteessa 3-3 ja Jyp Hockey Team Hockey Reipas on luvuissa 7-1. Illan Hockey Night näyttää ottelun TPS Kalpa. Joten ei muuta kuin jännittävää jääkiekkoiltaa.